kaupunkialueella, jos vapaaehtoisia liitoksia ei synny. Menetelmä kyllä edellyttäisi kansanäänestyksiä, mutta yhteisessä äänestyksessä voittaa yleensä keskuskaupungin kanta. Sosiaalidemokraattien puheenjohtaja Jutta Urpilainen on aikaisemmin hyvinkin näyttävästi vastustanut pakkoliitoksia, mutta kertoo nyt harkinneensa asiaa uudestaan. Kyllä tämän prosessin aikana ihan aidosti olemme myös arvioineet, että kuntauudistukseen tarvitaan uusi vaihe. Ja sen takia ainakin omalta osaltani olin valmis hyväksymään kuntauudistukseen perälaudan, jossa valtioneuvostolla on demokratia lukon avauduttua mahdollisuus sitten myöskin käyttää toimivaltaa, mikäli näyttää siltä, että ei synny niin eheitä elinvoimaisia kuntia, joilla aidosti pystytään myöskin kuntalaisille palvelut tarjoamaan. Kristillisdemokraateille vaikein kohta oli koti.